Kyllä aina pienen poikan kattonut Lahden pelejä ja sitten myös, että vähän sukulaisia pelannut siellä Lahdessa. Niin kyllä ne muutenkin Lahtela, niin on iso kunnia edustaa Lahteen. Ja... Ratsoin, että ihan mielenkiinnon halusin nähdä, miten muutkin pelaa. Ja samaan näki vähän, miten, mikä se oma taso on ja samaa pelatessa. Niin ihan mielenkiinnolla kyllä näin. Halusin nähdä. Sanotaan, että Rompe on ihan hyvä pelaaja. Pystyttiin ehkä pelaamaan niin kuin parhaiten paineen alla ja sitten nämä studiopelit meni yllättävän hyvin jokainen kerta. Niin No ehkä se eka viikko, että hoidot vastaan, niin oli ehkä yksi veto ja sitten IFK vastaan, niin taisin pelata tasan, mutta joukkueen saatiin 4 pinnaa sitten, niin se oli ihan... Joo, me vähän siinä mietittiin, että miten me pelataan, että kumpi pelaa ehdot ja toiset pelit. Ja sitten siinä meni vähän ristiin rastiin ne pelit, että toinen pelasi hyvin. Mutta aika hyvin me pystyttiin just paikalle toisimme. Että... Tykkään pitää palloa ja sit sitä kautta vähän katsoa, meneekö nopeasti vai vähän hitaammin hyökkäykseen. Ja kyllä se puolustus toimii ihan hyvin myös. Että, vähän niin kuin molempia päiviä. Kyllä se huono puolet on ehkä se mentaalipuolet, kuitenkin niin tasaisia on nämä pelit ja pelit ratkaista enemmän se mentaalipuolelle. Joskus menee vähän hermoon ja sitten... Kiinnostavaa nähdä, miten kaikki on nyt, onko parantunut vai heikentynyt, niin innolla nähdään sitten, että miten menee. Joo, kyllä tässä niin vähän kokemusta on tullut lisää, niin kyllä ehkä ne paineet on vähän poispäin, mutta taas nuo isot pelit, tosi pelit alkaa, niin eiköhän se nyt vähän niitä paineet on, mutta sitten se, että miten sä kohtaat ne ja paineen sietokyky, niin kyllä mä uskon, että mä oon parantunut, että Kossunkaan sen verran on otettu turpaa, että vähän opittu, miten tätä pitää pelaa. Toivotaan, että onnistut. Meillä on kyllä hyvä tiimihenki, että vähän samanlailla ajatellaan pelistä. Ja niin poispäin. Tykkää kyllä kiikkailla, että siinä se on kyllä Suomen parhaimpia, mutta sitten taas vähän puolustus on ehkä vähän vuotain, mutta ehkä se kaikille vuotain. No kyllä se vähän riippuu myös vastustajasta, että onko se samoitten derbyy vai ei, mutta kyllä me lähdetään sillä aina, että niinku se eka peli pitäisi voittaa ja sitten siitä katsoa, että en mä tiedä, miten se Jerko sanoi silloin joskus, että tykkää enemmän ehkä pelaa täällä ja muut kattoo. Ja... joku siinä on, että ehkä muut jännittävät vähän enemmän kuin me. Et toi peli on vähän hitaampaa myös täällä niin kuin studiolla, että se ehkä voi myös vähän vaikuttaa. Että me oltiin niin useasti täällä, että ehkä vähän totuttiin myös siihen, että millaista se peli on täällä myös. Kyllä se... Top 4 ainakin pitäisi olla taas, että nyt vaan sit se välierä paremmin ja toivottaa, että ollaan siellä finaalipaikalla. No viimeksi oli parin maalin peli, niin ehkä onni meidän puolella vähän enemmän. Ja kyllä se siitä kaikki ollaan kuitenkin ihan maalin pelejä tässä loppujen lopuksi. 3 Santanderiin, se riittää.